Tervetuloa takaisin studioon. Me ollaan saatu tänne pari Gogin näköistä jätkää vieraaksi, eli täällä on Bulle ja Mika Rajala. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Millainen aamu teillä oli? Oliko yhtä paskaa aamu kuin Gogilla tossa? Ei todellakaan. Mulla oli helmetin hyvä aamu. Täytyy myöntää. Älä jätä roikkoa. Älä snopikkaa. Mikäs täällä on ollut siistein tähän mennessä? Mitä olette päässeet tekemään? Just alkoi syventävät viikko sitten. No joo. Nyt pelleillä taas äänikaa tosi paljon. Todella paljon kiitoksia, että kävitte kiitos meidän vieraina. Kiitos, lasku tulee perästä. All right, selvä. Laitetaan sitten rahat tulemaan. Joo. Sitten siirretäänkin tuonne lämpiön puolelle. Siellä taitaa olla tytöt valmiina, toivottavasti ainakin. Ja kolmannen nyt. Tervetuloa taas tänne studion puolelle. Meillä on täällä vieraana Santtu Manner. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos. Ja Jere Ollinen. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan Santtu sun kanssa. Sä kävit Laisalon opiston vuonna 2016, eikö näin? Kyllä vaan. Ja sä olit sitä ennen Suomen parhaimpia salibändipelaajia. Joo. Oliko selkeä homma uran jälkeen, että sä haluat toimittajaksi? No ei todellakaan. Mä olin itse asiassa salibändin seura Viikinkien valmennuspäällikkö. Otetaan se kaksi. Ei! Yksi! No, yksi on kuitenkin parempi kuin nolla. Olen hyvä, hei. Kiitos. Oikein paljon kiitoksia, että olitte vieraana. Kiitos. Ja sitten mennään taas tuonne lämpiön puolelle katsomaan, mitä Sanni ja Emma on keksinyt.